Hei, tässä on mun uusi maastopyöräni, Superior IXF kevytsähköpyörä. Ja mikä Superior ja mikä kevytsähkö? No, varten vähän niin mä kerron. Ja tämä video on tehty kaupallisella yhteistyössä pyörävalistaja Superiorin kanssa. Niin, morjesta, morjesta. Superior on siis tšekkiläisen BFIn pyörämerkki. Tunnetumpi niistä suomalaisille on Rock Machine. Tekee Tšekin Koprivnicessä parisataa tuhatta pyörää vuodessa. Tehnyt siis jo 30 vuotta. Ja Superioriakin löytyy kaiken näköistä gravelia, maantiepyörää, jäkkäperää, kaupunkipyörää ja niin edespäin. Mutta näistä täysjoustoista, kun puhutaan, niin ensin on se loomupyörä XF, jolla Ramona Forchini voitti maailmanmestaruudenkin. Sitten on IXF, joka on tämmöinen pitkäjoustoinen, voi sanoa melkein enduro-pyörä. Täyssähkö Bossi CX Performance koneella 750 wattitunnin akulla. Ja sitten on tämä IXF, kevytsähkö, jossa on Bossin SX Performance-sarjan moottori ja 400 wattitunnin akku. Eli tämä kevytsähkön idea on siis olla niin kuin lähempänä luomumaastopyörää ajotuntumaltaan, eikä olla semmoinen jyrä niin kuin täyssähköpyörä, mikä nyt pitkälti vastaa myöskin sitä kokemusta, mikä mulla nyt tästä parilinkin ajalta on. Painoltahan tämä on siis oikeastikin, jos vertaa mun vanhaa luomumaastopyörää ja mun sähköläskiä, niin tämä on hyvinkin siitä puolivälistä. Ja se on mahdollistettu sillä, että tosiaan on niin kuin pienemmän kapasiteetin moottori, tässä on 55 Nm vääntöä, kun noissa täyssähköissä rupeaa olla jo lähempänä 100 Nm. Akku tosiaan vain 400 wattituntia, mutta ne yhdessä painaa siis vain 4 kiloa, kun sähköläskissä niiden yhteispaino on 6,3 tai jotain, että monta kiloa putosi jo siinä. No sitten tämä on tietysti hiilikuiturunkoinen pyörä, jotta on saatu kevyt. No sitten tekniikasta muuten, niin jarrut on XT4-jarrut 180 millisillä roottoreilla molemmissa päissä. Voimasiirto 1x12, Shimano XT-vaihtaja, SLX-vaihdevipu. Ja mitä tähän täysjoustoon sinänsä tulee, niin linkusto on niin sanottu horstlinkki, eli tuossa on yksi pivottipiste vielä tuo haarukassa lisänä siihen, mitä mulla esimerkiksi vanhassa pyörässä on. Ja ihan fiksun näköisesti suojattu toi main pivot pointi tuommoisella kumilla, ettei pääse lika sitten tuonne, minkä se nyt aina kasaantuu tuonne keskiön taakse. Ja joustokomponentit, iskari ja keula, on ehkä valtavirrasta poiketen DT-Swissia, 535-sarjan sekä iskari että toi keula. Ja niin kuin näissä kevytsähköissä näyttää olevan muotia, niin ei ole minkäännäköistä mittaristoa, vaan tässä vaakaputkessa on tämmöinen simppeli näyttö, missä sitten ledeillä näytetään sekä akun varaustaso että avustuksen taso, jota säädetään tällä normaalisti vasemman kahvan vivuilla. Ja myöskin nykysyytauksen mukaisesti niin keulakulma on loiventunut, ja sitten satulaputki on taas niin kuin jyrkemmässä kulmassa, kun esimerkiksi mun vanhassa maasturissa taitaa olla luokkaa 4-5 astetta ero molemmissa. Toki onhan tämä nyt siis vähän erityyppinen pyöräkin, tämä on niin kuin enempi trailimpi ja se on lähinnä niin kuin XC-pyörä, mutta kuitenkin niin tämähän se muotivirtaus on. Ja se nyt taas vaikutti vähän tuohon mitoitukseen sillä lailla jännästi, että mä kokeilin M-kokoakin, kun mä oon taas, niin kuin mä aina oon M ja L välissä tämmöisissä pyörissä. Mutta päädyin sitten tähän L:ään, koska toi ohjaamo tuntui jotenkin ahtaalta kuitenkin siinä M:ssä. Akselin välihän tässä on toistakymmentä senttiä pitempi kuin siinä mun vanhassa maasturissa. Keulassa joustoo 150 milliä ja takana 140, että semmoinen keskipitkän matkan ohjus. Tätä IXF:ääkin on siis tällä hetkellä ainakin myynnissä kahta mallia, eli tää on 9.7. Sitten löytyy 9.8, missä on SRAMin sähkövaihteet muun muassa. Myöskin jarrut on SRAM ja siinä on hiilarikiekot DT-Swissiltä, kun tässä on alumiinivanteet, mutta niin kuin runko ja jousitus on siinä sama kuin tässäkin. Mä laitan tuohon videon kuvaustekstiin niin linkin, mistä löytyy tekniset tiedot kumpaakin malli. Tätä niin kuin kamppikierroksia vähän enempi ehkä kaipaa kuin CX Performance. Mutta sinänsähän se on ihan hyvä asia, kannustaa käyttää vaihteita niin kuin pitääkin.
kyllähän tästäkin se 600 wattia piikkitehona löytyy, ettei tää siinä mielessä ole pikkaa pahempi. Tämmönen astetta sissipilaavu täällä. Yksi mikä näissä varmaan itse kutakin askarruttaa on se, että kuinka pitkään se akku nyt sitten oikeasti minun henkilökohtaisessa käytössäni kestää ja ajotyyliä ja niin edespäin. Tähän saa kyllä lisäakun suoraan tuohon töpseliin kiinni ja pullotelineeseen 250 akku, mutta tuo toki taas sitten 1,5 kiloa lisää, johon siinä niin kuin se idea, että sun ei tarvitse sitä lisäpainoa kantaa muuta kuin silloin, kun todennäköistä on, että sä tarvitset sitä. Eli siinä mielessä ihan hauskaakin ajatus. Ja kyllä mä totta sen verran kokeilin kokonaan niin kuin sähkö pois, niin ei ole mahdoton ajatus, että tällä esimerkiksi sitten ajaisi ilman sähköä ja kotiotietä pitkin, jos niin käy, että se virta oikeasti loppuu kesken reissun. Tässähän on taas pienennetty sitä moottorin sisäistä kitkaa puoleen, mitä se CX-performansessa. Eli mun mielestä tämä ei oikeasti tunnu enää yhtään mitään vastuusta, kun polkee ilman sähköjä. Ei helkutti senti. Kesä on jo siinä vaiheessa, että hirvikärpässä sonki on alkanut. Ja kun pyörässä ei ole mittaria, niin tämä kännykkäappihan nykyään pitkälti sitä paikkaa. Tätä voi käyttää vaikka sitten mittarin tapaan. Ja sitten tehdä tietysti paljon muutakin pyörällensä, vaikka näitä ajomoodeja konfiguroida. Niitä löytyy siis 10 mitä voi ottaa sitten 4 käyttöön kerralla. Sitä löytyy kaiken maailman turvaominaisuuksia ja sun muuta, mutta kyllä mä niin kuin mittari mielessä niin karminitelineen tuohon ihan normaalisti laita. Mutta yllättävän pirteen oloinen toi on ajella ja hauska laite kaiken puoli. Herkkä jousitus ja niin edespäin. Sanovat, että niin kuin ei saisi vertailla lommopyörää ja täyssähköä taas tähän, että tämä on oma juttuunsa, niin kuin se varmaan vähän onkin, mutta kyllä mun mielestä niin kuin molempien parhaat puolet on hyvin tähän poimittu, että on semmoinen luonnonmukainen ajaa, mutta kumminkin on sitten sitä sähköä apuna. Kaiken kaikkiaan niin kehitys tuntuu menevän kovasti eteenpäin, etenkin tuolla softapuolella, kun tuota älyä näihin systeemeihin rakennellaan. Jos sulla jäi jotain kysymyksiä auki, niin kirjoittele tuohon videon kommentteihin ja kommentoi nyt vähintäänkin, mitä tykkäät mun uudesta pyörästä. Mä rupeen makkaranpäistä hommiin. Nähdään taas. Moi moi. Yksi mitä täytyy kyllä arvostaa, niin valmistajan sivulta löytyy siis rajoituskuvat tästä pyörästä. Löytyy johtosarjat, minkä värinen johto menee mihinkäkin. Löytyy kaikki puuslat, linkustot, laakerit, niiden kiristysmomentit, tuleeko lukitettava vai ei ja niin edespäin. Eli tosi hyvin dokumentoitu kyllä.